Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Mr. Lohja-kilpailun esikarsintaan. Ensimmäinen ja ainoa osanottaja tänään on poissa, joten Jaakko Tuura häntä Mursu ei päässyt osallistumaan. Mursu olisi voittanut niin heti. Mursu olisi voittaa silti, vaikka se ei osallistu. Voit työntää muun muassa. This night has come to an end. One more heart you mend. But I'm prepared to do whatever it takes. Vittu piano on hieno. I walk these empty streets. My headphones on to find some peace in me. Onko se väärin, jos pitäydytään enemmän tossa niin kuin kierros, mikä tossa on, mutta niin kuin sama fiilis, mutta... Ja kierros siellä on aatopäin. Mikko. Girl, it's a chance I'm ready to take.